Moikka! Tänään me mennään moikkaan Bellaa ja Toivoa. Päästään vähän tutustumaan heihin ja katsomaan minkälaisia ideoita heillä on ollut selättää yksinolo-ongelmat ja minkälaisissa tilanteissa on tällä hetkellä. Moikka! Moi! Lähdetään matkaan. Käytiin ihan kaupassa siinä. Niin sit kun tullaan kotiin, katsotaan, että hän on tullut siitä portin läpi vaan ja ihan silleen kuullaan jo rappukäytävässä, että haukkuu ja näin. Niin sit siinä vaiheessa että okei, tää ei toiminut. Niin se oli ihan alkuun, tiesi, että tätä tarvii opettaa, mut mistä lähdet etsimään? Tietysti netistä. Ja sit koitat sieltä katsoa jotain vinkkejä. Koitat niitä. Katot toimiiks, ei toimii, okei, sit sä katot vähän, mitä tehdään, ja nyt voitaisiin rajata tilaa tai sitä sun tätä. Ja siinä ei vaan ollut semmoista tiettyä punaista lankaa. Vaikka se kun sä lähdet, niin koira siellä niin syö vaikka kongia, että tähän näyttää, että tämä toimii. Mutta suuri ongelma on just se, että miten se osaa rauhoittua sen jälkeen. Et periaatteessa ovessa lähtiessä kaikki vielä näytti hyvältä. Bellan ja Toivon omistajat Lassi ja Julia on jo pidemmän aikaa käyneet läpi koirien yksinolo-koulutusprosessia Jenny Jalosen avustuksella. Nyt me päästään kuulemaan, mistä kaikki lähti liikkeelle ja millaisin askelin he ovat päässeet etenemään kohti rauhallisia yksinoloja. Jollain tavalla silloin, kun se aloitettiin ensimmäisen kerran, kaikki kuulosti tosi selkeät, että rutiinit ja kaikki, mutta siinäkin ehkä vähän hypättiin se pohjan rakentaminen yli. Se ehkä tulkittiin väärin, se mikä se osaamistaso on. Että siinä piti kuitenkin, sit myöhemmin kun alettiin sunkaan tekemään yhteistyötä, niin kuitenkin jo vähän itsestäänselviltä tuntuvia asioita vahvistettiin, mutta oikealla tavalla, että se pystyy myöhemmin sit kantamaan hedelmää. Se koulutus meni sit lopulta tosi hyvin, että simppeleit, helposti toteutettavissa, paljon onnistumisia, mutta sä näet kuitenkin koko ajan itse, että miten se menee eteenpäin. Ja kyllähän se tietyllä tavalla ehkä se ulkopuolinen silmäpari siellä auttaa myös tosi paljon, että tunnistaa ehkä, mihin asioihin ei kannata takertua. Siinä pysyy ehkä semmoinen objektiivisuus paremmin sillä ulkopuolisella tarkkailijalle. Ja sitten muutenkin, että kun se ei ole käytännössä sun vastuulla on vaan toteuttaa niitä ohjeita, mitä sä saat ja näin, mutta sun ei tarvii miettiä sitä, että miten tästä jatketaan. Että se on semmoinen mukava työnjako sinällään. Ja tämähän on yksi semmoinen kouluttajan lempiaihe, tietysti nämä terveysmurheet, koska niitä on niin käsittämättömän paljon. Ja mekin puhuttiin niistä ihan ekalla tapaamisella jo, että voiko olla jotain. Mutta nyt en muista itsekään enää niin tarkkaan, niin ehkä lyhyesti siitä, että millä tavalla Bellan kanssa ruvettiin tutkimaan näitä terveysmurheita alun perin. Sehän vietiin ihan alun alkaen, ihan käytännössä terveystarkastukseen. Et häntä tutki ihan satunnainen lääkäri ja totesi hänet täysin terveeksi, että mitään ei ole. Sitten kuitenkin ne tavallaan ongelmat yksinoloharjoitellessa, ne vaan jatkuu. Ja mitään ei löytynyt. Mutta silti käyttäytyminen oli tosi epänormaalia. Ja sittenhän se vietiin Tampereelle lääkärille, ketä hänet sitten tutki todella hyvin. Ja sitten aina kuukausi olla ja sitten hänellä olikin sitten diagnoosi, että hänellä on kasvain tuolla aivoissa, mikä työntää sitä kasvain työtää pikkuaivoja taaksepäin. Et samankaltaisia oireita kuin syringomelias, mutta hänellä ei sitä ole. Sillä selittyi sitten nämä kaikki pahimmat käytösongelmat ja sen jälkeen ne alkoi sitten luistamaan ne treenit. Sen huomasi, että jotain on, mutta vähän semmoinen pintapuolinen terveystarkastus, niin se ei oikein siinä selviä, että se tarvii kummallakin kunnollisen pätevän lääkärin. Ei mekään tiedetty yhtään, että mikä se on, että
koiralla sattuu takajalka, että siellä on jotain. Et me mentiin vähän silleen, että me ei tiedä, mutta tässä on niinku pakko olla jotain. Et kyllä siinä, sanotaan näin, että kyllä siinä oli kouluttajallakin aika niinku vahva haisu, että jotain siellä on, mutta et mitä, niin sitä ei ketään siinä vaiheessa tiennyt. Joo, sehän terveysongelma näkyy ylipäätään tosi selkeästi datassa, yksilökoulutusdatassa, että siinä ei kouluttajalle monestikaan ole mitään epäselvää enää siinä vaiheessa, kun sinne tutkimuksiin lähdetään. Ja Toivollahan se fysioterapeutti totesi vaan, että on aika huonossa kunnossa lonkat. Et fyssarin takia me lähdettiin tutkimaan niitä lonkkia. Ja mites me ajettiin taas 200 kilsaa ja parhaimmillaan siellä on molemmat ollut samaan aikaan lääkärissä ja tutkittavana. Toivolla toi lonkkajuttu on ollut koko ajan niin kuin erittäin selkeä. Käyntien lukumäärä on tosi pieni heidän loppupeleissä, että me ollaan saatu tarvittavat diagnoosit. Et erikoislääkärillä kun ollaan menty, niin saadaan vastaukset paljon nopeammin. Jos jollain on antaa niin jotain hyviä lääkärisuosituksia, niin kyllä mä niihin luottaisin. Pääsee helpommalla. Bella on tullut teille aika nuorena, mutta Toivo-koiran saapuminen. Alun perin teillä oli yksinolo-ongelmainen Bella, jolla tuli terveysmurheita, mutta miten kävi niin, että tuli myös Toivo, joka on koulutuksessa ja terveysmurheinen? Mitenköhän siinä kävi? Mehän pidempään ajateltiin, että meille toinen koira Bellalle. Bella on kuitenkin energinen ja pääosin tykkäsi muista koirista. niin, sehän oli joku meidän tapaaminen, missä sitten mainittiin asiasta ja kysyttiin sun mielipidettä, että voisiko tähän ohjeelle ottaa toisen koiran ja sä vinkkasit, että sun yksi koulutettava olisi niin kuin etsimässä uutta kotia, niin eihän siis kauan mennytkään, kun Toivo oli meillä. Oliko se viikko vai pari? Kyllä aika nopeasti sitten. Joo, että sittenhän se tuli meille ja oli kuukauden koeajalla ja kysyi sitten jo viikon 2 sisään päätettiin, että kyllähän meille jää. Ja sitten, että he oli oikein niin kuin mätsi heti kun Toivo meille tuli, että Toivo oli kyllä ihana lottovoitto. Toivohan on äärimmäisen rauhallinen. Hänelle ei oikeastaan mun mielestä minkäännäköistä reaktiivisuutta. Hän ei oikein niin kuin mihinkään tahdo reagoivan pihalla esimerkiksi. Hän on tosi rauhallinen, rauhoittuu tosi helposti. Rakastaa kaikkia. Miten sä kuvailisit häntä vielä? Siis sinällään, että jos meillä tulee vieras siinä, missä Bella menee haukkumaan häntä, niin Toivo menee innoissaan katsomaan. Sitten taas sama ulkoinen, että kun nähdään koira, Toivo haluaisi mennä luokse, Bella ei. Ja sitten sama niin kuin näissä yksioloharjoituksissa ja ihan niin kuin elämässä muutenkin, niin Toivo nukahtaa paljon helpommin, niin kuin rauhoittuu helpommin. Hän on sitten kanssa enemmän menossa, että Bella sitten taas on semmoinen, että kun hän lepää, niin hän kanssa lepää ja sitten voi tapahtua mitä vaan ja hän vaan nukkuu. Hän on aika vastakohtien koira. He on yö ja päivä, se on päivänselvä. Mut nyt varsinkin tälle niin kun aikaa on kulunut ja tehty koulutusta ja kaikkea, niin sitten on myös tälleen, että nyt niin kun, vaikka tulee vieraita, niin sitten hän nukkuu tässä näin tyytyväisenä mutta muuten, että sun tarvii vaikka ulkoilles olla koko ajan vähän niin kuin valppaana. Sun tarvii olla aina niin kuin periaatteessa se askel Bellaa edellä. Et sun tarvii niin kuin havainnoida, että tuleeko tuolta koira, että pysy niin kuin itse siinä kartalla. Ja tosi paljon niin kuin tarvii tulkita kuitenkin Bellaa. Et se oli vähän semmoinen asia, mikä ahdisti silloin alkuun, koiran elekielen lukeminen ja kaikkea. Niistä ajattelin, että pystytäänkö me tulkitsemaan sitä. Mutta kyllä se loppupeleissä se on niinku tosi helppoa, kun sä tutustut siihen sun koiraan, niin sit sä opit tuntemaan, opit niinku yhdistelemään asioita ja kaikkea. Et tälle niinku ajan kanssa niin Bellasta on tullut sit ihan eri koira, mitä Bella oli silloin, kun hän tuli meille. Ja mitä hän on ollut. Et semmoinen aika pitkäjänteisellä työllä hänestä on saatu semmoinen tosi loppupeleissä rauhallinen koira kuitenkin, mutta hänellä on se semmoinen reaktiivisuus ja se mikä siellä on, mutta et se vaan tarvii niinku tiedostaa ja sit osata suhtautua ja reagoida siihen.
mikä kaikki arjen hyvinvoinnissa on semmoista, mistä te aktiivisesti huolehditte, että se yksilöharjoittelu onnistuisi? Ehdottomasti rutiinit on heille tosi tärkeitä, että jos niistä poiketaan, niin se huomaa heti siinä. Virikkeet on heille niin kuin todella tärkeitä. Ilman niitä ei välttämättä niin minkäännäköistä rauhoittumistakaan tapahdu. Ja lepo on kyllä semmoinen, mikä on niin kuin ollut oikein todella tärkeä asia. Ja se, että vaikka he on niin kuin erilaiset koirat, niin se on hauska, että sit niin kuin nämä tietyt tukipilarit on niin kuin molemmilla ihan samat. Että sinällään ne rutiinit helpottaa. Vähän kun siihen kokonaisvaltaisen hyvinvointiin panostaa, niin siinä pääsee itsekin niin paljon helpommalle, just kun sit on niin kuin rauhalliset illat. Ja kiva huomata, että just jos antaa heille niin kuin tekemistä, niin sitten ei olla niin kuin vaatimassa sitä, kun sä itse tarjoat ne jo valmiiksi. Aika semmonen, miten hän sanoisi, se on vähän semmoinen niinku arkea. Että tavallaan ei se oikein mitään semmoisia erityisiä tuntemuksia herätä, että se on vähän, että no, jos lähdetään jonnekin otetaan treeniin. Sitten puhutaan edelleen treeneistä No. tavallaan, vaikka se on vähän semmoinen, että niinku, me vaan lähdetään, vaikka se on treeni. Varmaan kun ollaan 8 tuntia, niin se on treeni edelleen. Otetaanko treeni? Mutta sitä vaan niinku, tietty ne samat rutiinit, niin kun, periaatteessa kun ajatellaan, että okei, että mennään ruokakauppaan, otetaan niinku treeni siinä, mutta se vaan niin kun, se sulautuu netisti siihen arkeen. Eikä se enää pahemmin jännitä. Totta kai siis nämä terveysmurheet on, että sit jos me tiedetään, että siellä on niinku joku, mikä vähän niinku voi haitata, että se niinku on, mutta ei ole semmoinen enää, että nyt kun me pistetään ovi kiinni, että mitä tapahtuu tai muuta, että jollain tavalla se pohja on niin hyvin rakennettu siihen, että ei se enää oikein. Siis se aika omalla painollaan menee. Mutta kyllä on muistis edelleen ne vanhat tunteet ja se, että miten niinku, toivottomalta se joskus tuntui. Mutta aika pitkällä siitä on tultu. Ja sitten yksi, minkä aina muistaa, on se, että jossain sun päivityksessä, kun joku kirjoitti, että tää on niinku tylsää, ja sitten kun siihen sanotte, että niin sen kuuluukin niinku olla, niin sanotaan näin, että se mitä on niinku aiemmin ennen kouluttajaa tehnyt niitä treenejä, niin ne oli pelkästään ahdistavia, kun sä et edes oikein niinku oikeasti tiennyt mitä sä teet. Ja se ei etene ja tulee niinku epäonnistumisia ja kaikkea, niin se ei ole kivaa. Et se oli paljon kivempi tehdä niitä treenejä, kun ne oli vähän tylsiä. Mutta sä tiedät, että niinku koko ajan mennään niinku kohti sitä, että he osaa olla yksin. Niin se oli niinku, tylsä on kivaa tässä näin. Mutta se mitä niinku muilla haluaa sanoa, että ei sitä kannata pelätä. Ja sitten se, että jos sulla tulee joku ongelma, niin se, että kouluttaja osaa niinku sanoa, että tarviiko tähän reagoida, tarviiko jotain muuttaa, vai että luotetaanko me vaan siihen prosessiin. Että meilläkin on ollut semmoisia hetkiä, että me ollaan ihan niinku, että junnaa niinku, menee taaksepäin. Sitten sä oot sanonut, että toi niinku on varmaan asia, mikä menee ihan itsellään ohi. Ja niin se on sit mennytkin. Ja sit sä huomaat, että hei, tää menee eteenpäin. Et meilläkin on ollut tosi paljon semmosia hetkiä, että on ollut ihan taas maansa myynyt, että ei tästä tule mitään. Sitten yhtäkkiä kaikki vaan niinku lutviutuu ja sitten mennäänkin nopeasti eteenpäin. Ja en mä tiedä, että onko se niinku hauska vai enemmän surullisen hauska, mutta sitten välillä just kun on otettu niitä jotain tosi lyhkäisiä poistumisia tässä treeniaikaan, niin se kun sä meet vaan niinku ravat ovesta edes takaisin ja näin naapurin ulkoon, niin vähän sillä aina moi. Se miettii vähän, että mitäs noin. En mä tiedä, onko se hauska, mutta miten suhtautuu siihen, että se on hauska? Joo. Joo, hän siellä aina miettinyt, että mitä muut ajattelee tuolla ulkona, kun siinä kun ravataan meillä parhaimmillaan. Kuinka monta kertaa meillä on ravattu? Kyllä jossain vaiheessa, kun totutettiin Bellaa siihen oveen, niin... Oliko se joku 10 kertaa, kun ravattiin ees taas, niin onhan sitten, jos naapuri leikkii lapsen kanssa siinä pihalla, sitten aina vaan, hei. Me yritettiin ottaa jotain kahvikuppia mukaan sinne tohon mukaan. Kauheelle heldeellä sulla takkimessistä. Joo, kun sekin piti laittaa, niin sit vaan, siis oliko se toppa
tuppatakki päällä, sitten me istutaan siellä vaan just vielä se kahvikuppi siinä, ja sitten me mietittiin, että nyt kun vetäisi niinku tupakkaa, niin tää näyttäisi vähän luonnollisemmalta tää niinku tapahtuma. Muuten nauroin siitä sun Kanadan reissusta, kun sä jossain lemmikkieläinliikkeessä kuvaamassa jotain kongeja. Sä katsot Googlesta eka, että mihin sä oot niinku, jotain nähtävyyksiä, niin sä katsot, että missä on lähimmät lemmikkikaupat. No, täälläkin myydään kongeja. Tää on sympaattinen. Kaikissa eläinkaupassa näin kaikki on samaa. Näin meidän reissu Bellan ja Toivon luona tuli päätökseen. Kiitos kun katsoit tänne asti ja omasta puolestani haluan myös vielä isosti kiittää Lassia ja Juliaa tämän upean koulutustarinan jakamisesta. Toivottavasti te katsojat siellä saitte tästä myös uusia vinkkejä ja inspiraatiota omaan koiran 1.0-koulutukseen. Ei muuta kuin nähdään taas ensi kerralla jälleen uuden videon parissa. Moikka moi!